Joo, kiitoksia ja oikein hyvää aamupäivää kaikille. Palvelukerroksen tuoteomistajana, jos niin kuin pitäisi lyhyesti tiivistää, niin itse ajattelen, että siinä tärkeintä on se, että mun tehtävänä on priorisoida ja pitää huolta siitä, että sinne toteutetaan ne tärkeimmät asiat oikeassa järjestyksessä. Eli toimin tämän toteutustiimin kanssa hyvin tiiviissä yhteistyössä, mutta sitten myöskin yhteistyössä, tämä on laaja hanke, meillä on paljon substanssiasiantuntijoita, toimin heidän kanssaan yhteistyössä ja sieltä kerään myöskin sitä tietoutta, että varmistetaan, että tehdään tosiaan niitä oikeita asioita. Ja kerron tässä nyt vähän tästä palvelukerroksen tilanteesta ja siihen johdantona hieman avaan tosiaan näitä haasteita, että miten ne liittyy näihin toiminnallisuuksiin tai miten toiminnallisuus liittyy näihin haasteisiin, mitä tässä niin kuin on tullut jo aamupäivän aikana esille. Ja sitten sen jälkeen sitten näytän ihan sitä tämänhetkistä toiminnallisuutta, että missä mennään. Olen itse jotenkin semmoinen, että sisäistän asioita parhaiten konkretisoinnin kautta ja ehkä sitten osittain sen takia myöskin tykkään havainnollistaa tämmöisillä palikkakuvilla asioita. Ja ihan palvelukerroksesta niin kuin nimenäkin siellä on sana palvelu, eli se on palvelu, jossa tämä toiminnan harjoittaja tai asiakas on siellä keskiössä ja palvelukerros auttaa siinä, että palvelukerroksessa on se sana kerros. Tässä kuvassa palvelukerros on tuossa keskellä. Siellä yläpuolella on suomi.fi-palvelut, joita palvelukerros hyödyntää. Ja tässä kuvassa alapuolella on asiointipalvelut. Eli palvelukerros ei pääsääntöisesti korvaa asiointipalveluita, näitä mitä on tuotettu ja mitä on olemassa, vaan täydentää niitä keskittämällä tietoa ja saattamalla sitä tietoa eri palveluiden käyttöön. Palvelukerros on tässä hankkeessa, hanke on aika laaja, tämmöinen tavoitetila, että mitä kaikkea palvelukerrokseen halutaan. Ja tässä mainosvideossakin tuli paljon tietoa siitä, että mihin pyritään ja mikä on se tavoitetila, että mitä palvelukerros tarjoaa asiakkaille ja viranomaisille. Ja tässä kehityksessä on, niin kuin tuossa Päivi jo mainitsi, niin on tosiaan, tämä on vaiheistettu 3 osaan. Ja näissä kaikissa tavoitteena on se, että pyritään tekemään ensin niitä asioita, jotka tuo mahdollisimman nopeasti, mahdollisimman paljon hyötyä. Ja kaikkinensa nämä 3 vaihetta kattaa nyt sitten nämä kriittisimmät, kaikkein tärkeimmiksi koetut, nähdyt toiminnallisuudet. Ja tarkoitus edelleenkin on, että se on sen jälkeen kehittyvä ja kasvava alusta, ekosysteemi. Ja ensimmäinen vaihe tuli nyt tuossa viime kuussa toiminnallisuuksien puolesta valmiiksi, ja tällä hetkellä tehdään jo 2. vaihetta. Ja sitten myöskin näitä ensimmäisiä integraatioita asiointijärjestelmiin on käynnistetty. Seuraavaksi hieman näistä haasteista ja miten ne nyt sitten linkittyy näihin palvelukerroksen toiminnallisuuksiin. Toiminnan harjoittaja on vastuussa siitä, että hänellä on oikeat tarvittavat luvat siihen toimintaan. Ja usein hankkeet voivat olla aika laajoja, lupia voidaan tarvita paljon ja tietoa on kuitenkin ehkä vähän hajallaan ja sitä on vaihtelevasti tarjolla. Tämä vastuukysymys ei tule poistumaan, että palvelukerroksen myötä edelleenkin toiminnanharjoittajalla on vastuu siitä, että hänellä on oikeat luvat. Mutta palvelukerros pyrkii kuitenkin tarjoamaan älykkäästi tietoa ja tarjoamaan tämmöisiä lupapaketteja, että minkälaisia lupia suunniteltu toiminta todennäköisesti tarvitsisi. Sitten kun näitä viranomaisia on useita ja
niin kuin taas on tullut aikaisemmissa puheenvuoroissa esille, että tyypillisesti kuitenkin kukin viranomainen näkee sen oman prosessinsa, eikä näe sitä hankekokonaisuutta, mitä tämä toiminnanharjoittaja on viemässä eteenpäin. Niin tilanteena on se, että toiminnanharjoittaja joutuu usein toimittamaan samaa tietoa useille viranomaisille useaan otteeseen. Eli joskus vielä jo aikaisemmin toimitettua tietoa uudestaan. Toisaalta kun nämä viranomaiset, voi olla, että se ainoa yhdistävä linkki viranomaisten välillä tässä hankkeessa on tämä toiminnanharjoittaja, niin toiminnanharjoittaja myöskin on tietyllä tavalla vastuussa siitä, että jos halutaan, että viranomaiset on kartalla siitä hankkeesta, niin se kulkee se tieto aina sitten tämän toiminnanharjoittajan kautta. Palvelukerros pyrkii tässä erityisesti tämmöisissä luvissa, joissa käsittelyaika on pitkä, niin asiakkaiden haastatteluissa on tullut esille, että toivottaisiin enemmän läpinäkyvyyttä. Että tuntuu joskus, että lupahakemus jätetään ja sitten jäädään odottamaan ja sitten sieltä joskus tulee päätös. Ja se tieto siitä, että missä vaiheessa ollaan menossa, niin vaihtelee sitten ihan tietysti viranomaisesta käsittelijästäkin riippuen. Ja tietysti niin kuin kaikki tiedetään, että odottavan aika on pitkä, niin kaikki tieto, mitä voidaan jakaa, on siinä avuksi. Ja palvelukerros keskittää nyt näiden kaikkien lupien tilannetiedon yhteen paikkaan, eli koko hankkeen kaikki luvat on nähtävissä yhdellä silmäyksellä, missä vaiheessa mennään. Ja palvelukerros myöskin pyrkii tuomaan sitä näkyvyyttä hienojakoisemmalle tasolle, mikä toki vaatii sitten omia päivityksiä myöskin sinne viranomaisten lähettäviin järjestelmiin. Valvontapuolella on sitten myöskin sitä haastetta, että kun on useita viranomaisia, aina ei toteudu se, että viranomaiset koordinoisivat keskenään sitä valvontaa, mikä voi johtaa siihen, että joudutaan samoja asioita, taas samoja tietoja toimittamaan usealle eri viranomaiselle. Ja on haasteellista järjestää esimerkiksi tämmöisiä yhteisiä valvontakäyntejä. Ja tässä palvelukerros tuo myöskin sitä läpinäkyvyyttä, eli kaikki valvontatapahtumat on näkyvissä kaikille näille viranomaisille ja toiminnanharjoittajille, samoin kuin yhteystiedot, jolloin esimerkiksi tilanteessa, jossa toiminnanharjoittajan puolella vaihtuu vastuuhenkilö, niin se ei ole tämmöistä hiljaista tietoa, vaan se on dokumentoituna, että miten tämä prosessi toimii. Tässä vielä ihan tälleen tiiviisti, lyhyesti 5 keskeisintä toiminnallisuutta, jotka on tämmöisiä isoimpia kokonaisuuksia, jotka palvelukerroksessa on toteutettu ja ollaan toteuttamassa. Täällä on ensimmäisenä tämmöinen sanahirviö kuin palvelutarveanalysaattori, joka ei tule sillä nimellä esiintymään itse palvelussa, mutta kyseessä on kuitenkin yksinkertaisesti palvelu, joka esittää kysymyksiä siitä suunnitellusta toiminnasta ja näiden kysymyksiä annettujen vastausten perusteella päättelee sitä lupatarvetta. Ja tämä on sillä tavalla vaiheistettu, että meillä ensimmäinen olemassa olevista lähteistä, eli perusrekistereistä ja sitten myöskin substanssijärjestelmistä. Eli jos on syötetty aikaisemmin tietoa, niin se tieto on silloin saatavilla. Sieltä näkyy hieman ehkä huonosti, mutta asiointikokonaisuus lukee siellä valkoisessa palikassa. Se on tämä yhteenveto näkymä, jossa näkyy kaikki hankkeen tiedot, kaikki siihen liittyvät luvat, ilmoitukset, niiden etenemisen vaiheet sekä toiminnanharjoittajalle että kaikille viranomaisille, jotka jakautua niin, että se on useammalla viranomaisella. Kun kaikki viranomaiset näkee keskustelut, niin lisää sitä näkymää. Meillä on siihen liittyen tämmöinen tuotantoympäristöä vastaava ympäristö on juuri pystytteillä. Ja tämä siinä mielessä hieman
on aina jännittävää, kun päästään testiympäristöön, koska täällä voi olla myöskin joitakin keskeneräisiä toiminnallisuuksia. Tässä ollaan nyt palvelukerroksen etusivulla. Ollaan tunnistautumattomana käyttäjänä. Ja täällä on tämmöisenä päätoiminnallisuuksena on mahdollisuus tutustua näihin palvelukokonaisuuksiin, jotka siis on näitä tämmöisiä lupa-, ilmoitus-, valvontapaketteja, joita on tosiaan 5 kappaletta. Tässä vaiheessa meillä on toteutettuna täällä ensimmäinen, eli teollisuuslaitoksen muutos. Ja täältä löytyy tietoa. Tässä vaiheessa esimerkiksi näkee, että meillä on 2 lupaa toteutettuna täällä, eli on ympäristölupa aluehallintoviraston myöntämänä ja sitten on kemikaaliturvallisuuslupa. Niin sinne asioinnilla näkyvät ne tiedot, mitä me ollaan täällä syötetty. Eli ne on siellä valmiiksi käytettävissä. Niitä ei tarvitse enää syöttää sinne uudestaan. Täällä näkyy tilatietopäivityksenä, että nyt se on luonnostilassa. Meillä on siellä uusi asiointi aloitettuna. Ja sitten kun aika menee eteenpäin, niin se on valmis se hakemus siellä sitten aikanaan ja päivitetään tila ja me täällä nähdään, että taas tila päivittyy täällä palvelukerroksessa. Ympäristölupahakemus on lähetetty. Ja tässä tapauksessa näkyy sitten myöskin tämä aloituspäivämäärä. Ja aivan vastaavasti kaikki muutokset, mitä siellä tapahtuu, sinne asia otetaan käsittelyyn, sinne tulee käsittelijä, ne tiedot näkyvät täällä palvelukerroksessa, tulee tietopyyntöjä, ne tulevat myöskin täällä näkyviin. Ja täällä asiointikansiossa käyttäjä voi seurata sitten kaikkia asiointeja. Tässä tapauksessa hänellä nyt on täällä tämä terästehdashanke ja sitten on tämmöinen bioöljytehtaan laajennus, missä näkyy sitten myöskin, että siellä on viranomainen jättänyt lisätietopyynnön. Ja tässä on nyt on ne 3 semmoista päätoiminnallisuutta, eli meillä on ne yhteisten tietojen syöttäminen kertaalleen ja sen tiedon jakaminen sinne asiointeihin on tämä yhteenvetonäkymä ja sitten on tämmöinen lupatarvepäättelytoiminnallisuus. Ja nämä on nyt se, että missä kohtaa ollaan tällä hetkellä menossa ja jatkuvasti kehitetään uutta, tulee sitä mukaan kun saadaan valmiiksi ja testattua. Nyt voisin mielelläni ottaa kysymyksiä tässä kohtaa. Kiitoksia Kari ja tosiaan otetaan vähän mikrofonia täältä avuksi sitten niille kysymyksille, mitä teille on herännyt siellä. Nyt on hyvä tilaisuus kysyä ja voi kysyä muuten myös tähän samaan syssyyn tuohon Päivi Tommilan esitykseen liittyen. Jätettiin nämä, ne 2 liittyi niin tiiviisti toisiinsa, että otettiin nämä putkeen, niin molemmilta voi kysyä. Olkaa hyvä. Janna Riikonen, Golder Associatesilta. Hei, minulla on tässä useitakin kysymyksiä, mutta yksi mikä oli tämä, että se lupatarveanalysaattorin kysely. Sanoit, että se on suoraan asetuksesta ne kysymykset, mutta onhan siellä jotain ohjeita, tai jos ei ole, niin tuleehan sinne pikaisesti jotain ohjeita esimerkiksi siihen kapasiteetin tulkintaan, koska siellä saattaa olla sellaisia tuntikapasiteetti tai päivä tai vuosi. Ja silloin kun toimintaharjoittaja ajattelee, niin se riippuu taas siitä toiminnanharjoittajasta, että ajatteleeko he heidän vuosikapasiteettia vai päivää vai mitä, että miten ne tulkit, miten se jaetaan millä. Tällaisia niin kuin kaikenlaisia käytännön apuohjeita sinne todennäköisesti tullaan tarvitsemaan. Joo, kiitos kysymyksestä. Tämmöisiä kaikkia ohjeita tosiaan sinne voidaan tuoda, että tässä pyritään tekemään mahdollisimman helppokäyttöistä ja semmoista helposti ymmärrettävää palvelua, mutta toki sitten osaltaan pitää muistaa, että johonkin kohtaan täytyy sitten vetää rajaa, että just niin kuin ympäristönsuojelulaki ei ole
välttämättä, niin siellä on semmoisia kohtia, mitkä vaatii aika paljon asiantuntemusta ja kokemusta, ja taitaa olla ihan siellä laissakin määritelty, että hakijalla täytyy olla riittävä ymmärrys siitä, tämmöinen ikään kuin vastuuvapauslauseke siihen asiaan, eli varmasti voidaan tuoda, että sitten se on kyse enemmän just siitä vaan, että mihin kohtaan vedetään se raja, että mikä sitten odotetaan, että toiminnanharjoittaja tietää. Ehkä siellä voisi olla semmoinenkin kohta, kun en osaa sanoa, josta tulisi sitten ehdotus, että no otapa selvää. Koska ennustan, että tällaisia vastauksia tullaan kaipaamaan. Tietopyyntö siinä vaiheessa. Joo, kyllä. Ja tärkeää on myöskin se, että siinä vaiheessa, kun tämä keskustelufoorumi on täällä mukana, niin sehän mahdollistaa myöskin tämän keskustelun ja avun pyytämisen. Että siinä niin kuin myöskin sitten on se raja, että miten... missä kohtaa sitten mennään jo konsultoinnin puolelle, mutta ehdottomasti mun mielestä hyvä ajatus, että lisätään tämmöistä epätietoisuusmahdollisuutta sinne myöskin. Hyvä. Onko muilla herännyt kysymyksiä, ajatuksia, kommentteja tähän Karin tai Päivin esitykseen? No siellä, otetaan sieltä taaempaa ensin. Siellä oli ei ole vielä oltu äänessä, niin olkaa hyvä. Joo, Liisa Nyrällä Uudenmaan ELY-keskuksesta sieltä ympäristövastuualueelta. Hei, olisin kysynyt tästä, kun meilläkin on tietysti paljon toiveita tunnistettu niin kuin tähän sähköiseen asiointiin ja asiakkaat sitä kovasti odottavat, että miten tämä asiointikerros, niin se, ymmärsin, että se edellyttää kuitenkin sitä, että on niin kuin joku sähköinen asiointijärjestelmä olemassa. Et meillähän on niin kuin luvituspuolella avissa on nyt tämä sähköinen, tämä e-lupa. Mutta sitten ELY-puolellakin on paljon tämmöisiä ilmoitus- ja lupa-asioita, mitä haluttaisiin, asiakkaat haluaisivat hoitaa sähköisesti, niin miten sellaisten palvelujen osalta, että onko tässä mietitty sitä, niin kuin, tai vaikuttaako se noihin, kun mainitsit, että katsotaan ensin, mistä saadaan suurimmat hyödyt, niin onko teillä niin kuin vähän eri koreissa, kun on varmaan aika paljon tämmöisiä toimintoja, että osassa ehkä on jotain sähköistä asiointia nyt jo, ja osassa välttämättä sit siihen ei ole vielä niin kuin edes lähdetty, mutta tarve on tunnistettu jopa akuuttina. Joo, kiitoksia. Lähtökohtana on se tietysti just näin, niin kuin sanoit, että pyritään tunnistamaan ne, mistä saadaan nopeimmin sitä hyötyä. Ja nopeimmin saadaan hyötyä niistä palveluista, jotka on jo sähköistetty. Mutta tässä kun tätä kenttää laajennetaan ja nyt tämä problematiikka, mikä on tullut esiin tässä aikaisemmin, esimerkiksi tämä kuntasektorin puolella, niin varmasti on tarvetta myöskin tämmöisille erilaisille ratkaisuille, että tuodaan tämmöisiä ehkä kevyt integraatioratkaisuja ja jonkinlaisia kevyt käyttöliittymiä, minkä kautta myöskin silloin, kun ei ole välttämättä olemassa, vaikka nykyinen asiointijärjestelmä on sähköposti, niin voidaan ne kuitenkin tuoda tänne mukaan ja saada kuitenkin se läpinäkyvyys siihen, että se prosessin eteneminen, tiedot voidaan päivittää ja tuoda sinne kaikkien yhteisesti nähtäville. Sitten ainakin Riitalla oli tässä edessä. Kyllä, en malta olla kysymättä Päivi Tommilalta tästä jatkokuviosta, että nyt tosiaan päästään tiettyyn pisteeseen asti rakennettua tässä hankkeessa palvelukerros, mutta erittäin tärkeää on sitten tämä ylläpitovaihe, niin onko PM:n julkis-ICT-puoli, joka siitä vastaa sitten sitä niin kuin koordinoidusta ylläpidosta, vai onko sitten tämä uussa, kun VRK muuttuu digitalisaatio- ja henkilötietovirastoksi, että kun katsoo sitten substanssiministeriöstä päin, niin on tämä jatko epäselvää, että mikä ottaa sen kopin. Ja tuossa paneelikeskustelussa ei aika riittänyt enää siihen kysymykseen, minkä mä olisin itse halunnut vielä nostaa, että nimenomaan se johtovastuu siinä koordinoinnissa jatkossa, koska sitä tarvitaan ja sitä rahoitusta tarvitaan. Niin osaatko Päivi, missä suunnassa oletkaan siinä samassa pöydässä, niin vastata, tai Sirpa? Joo, kiitoksia. Tämä on hyvä kysymys ja tämä on akuutti teema ja ihan semmoista valmista vastausta meillä ei tähän vielä ole, mutta Päivi tuossa omassa esityksessään kyllä viittasi siihen, että kun nyt rakennetaan tätä hallintamallia, niin samassa yhteydessä käydään myöskin näitä jatkoon liittyviä keskusteluja ja me olemme tehneet näitä ylläpitoon liittyviä laskelmia siitä, että erityyppisistä tavoista, millä tavoin tämmöinen yhteiskäyttöinen ratkaisu voisi olla jatkossa käytettävissä. Mutta tämä keskustelu on vielä kesken ja me toki odotamme nyt myös tätä uutta hallitusohjelmaa ja näkymää siitä, koska tämä luvat ja valvonta
ilmoitukset, kokonaisuus on niin laaja. Ja tässä edellisessä hallitusohjelmassa oli oikeastaan aika lailla läpileikkaavasti se näkymä, että koko sitä toimialaa tai toimintakenttää on tarve uudistaa, digitalisoida, sujuvoittaa säädöksiä. Ja oletan, että kun on käynyt ilmi, että ei vielä maaliin yhden nelivuotiskauden aikana olla päästy, niin nähdään jatkoa myöskin sille seuraavalle. Mutta näihin ei valmista vastausta valitettavasti vielä ole. Erittäin hyvä, että Riitta nostit tämän esiin. Tosiaan paneelissa vähän aikataulusyistä jouduttiin joistakin luopumaan, mutta tämä on iso haaste varmasti tulevaisuudessa. Saanko sen verran vielä todeta, että hankkeen rahoitushan jatkuu vielä tuonne 2020 loppuun. Et siinä mielessä meillä on tässä hyvää aikaa myöskin niin kuin yhdessä käydä sitä keskustelua. Tähän liittyen ihan semmoinen mielenkiintoinen asia myös nousi esille noissa taustavalmisteluissa, että sen johtamisvastuun, pitääkö sen välttämättä olla julkisen toimijan, joka sen nappaa käsiinsä, vai voiko se kenties olla joku muu kuin julkisen sektorin toimija, joka ottaisi tämmöisestä niin kuin pallon käsiinsä teknisestä ylläpidosta ja muusta, niin mä haluaisin tehdä ihan nopean käsiäänestyksen vaan tällä porukalla, että kuinka monen mielestä tällaisesta teknisen jatko-ylläpitovastuun ottamisen, kuinka moni teistä on sitä mieltä, että sen pitää ehdottomasti olla julkinen toimija, joka pitää ottaa siitä kopin jatkossa. Käsi ylös. Entäs jos kyse on pelkästään teknisestä ylläpidosta, oletteko samaa mieltä edelleen? Ei, no ei. Nämä on varmasti niitä, mitä tässä tulevaisuudessa ratkotaan, ja siinä on monia vaihtoehtoja. Hyvä. Sitten tosiaan ehditään ehkä kysymys vielä ottaa Karille, jos on tullut näistä taipäiville, näistä palvelukerrokseen tai koko hankkeeseen liittyen. Sieltä näkyy jo, otetaan sieltä. Joo, kiitos Kari hyvästä puheenvuorosta, ja itse olen Heidi Lehtojärvi Energiateollisuudesta. Oli kiva kuulla, että tuossa mainitsit, että ei ainoastaan kerätä tietoa siitä kyseisestä hankkeesta, vaan sinne tulee automaattisesti tietoja myös olemassa olevista rekistereistä. Ja minusta tuntuu, että tämä on hirveän niin kuin tärkeä asia niin kuin sen hakemuksen täyttäjän kannalta, että aika suuri osa siitä hakemustiedosta näissä ympäristöllisissä luvissa on nimenomaan sen olemassa olevan tiedon keräämistä sinne hakemuksen pohjaksi. Et esimerkiksi pohjavesitietoja tai naapuritietoja, kaavoitustietoja, vesistöjen tilatietoja tai sitten olemassa olevan hankkeen muutoshakemuksen osalta tietoja siitä historiasta, olemassa olevista luvista, niiden muutoksista, tuomioistuinratkaisusta tai valvontapäätöksistä ja niin edespäin. Ja olisi hirveän hyvä, että se järjestelmä sitten joku päivä toimisi niin, että sinne automaattisesti putkahtaisi vähän niin kuin veroilmoitukseen, että verottaja tietää asiani paremmin kuin minä, niin tulisi automaattisesti ne tiedot, ja silloin hakijalta jäisi ikään kuin se työvaihe pois, että hän itse erillisistä rekistereistä hakee sitä tietoa. Kiitoksia hyvästä kommentista, Kari. Joo, kyllä. Tämä on kyllä nimenomaan tavoite, ja tällä hetkellä se tuonti on perusrekistereistä ja se on, sitä ollaan tuomassa mahdollisuuksien mukaan mahdollisimman laajalti olemassa olevaa tietoa. Haasteena siellä on se, että osa olemassa olevasta tiedosta on tallessa ei-rakenteisessa muodossa. Eli siinä on tiettyjä haasteita, että miten se sieltä tuodaan, mutta esimerkiksi vaikka on ollut puhetta näistä liitetiedostoista, mitä on toimitettu ehkä vaikka valvontojen yhteydessä, mitkä voi olla samoja liitetiedostoja, mitä tarvitaan sitten lupahakemukseen, niin ehdottomasti. Nyt meillä aikataulu on sellainen, että mennään asiassa eteenpäin. Karille ihan pari nopeaa tarkentavaa detaljia vielä, mitä tässä on tullut mieleen esiin. Että voiko tätä palvelua käyttää myös tähän kokonaisuuteen liittyvän toiminnanharjoittajan kumppanit, alihankkijat esimerkiksi näitä tietoja? Joo, kyllä. Eli tässä hyödynnetään suomi.fi-palveluita, ja siellä on tämä valtuuspalvelu, eli silloin kun toimitaan henkilön tai toiminnanharjoittajan puolesta, niin siellä voidaan valtuuttaa toinen taho toimimaan täällä palvelukerroksessa. Ja sitten myöskin näihin palvelukokonaisuuksiin on tulossa tämmöistä toiminnallisuutta. Että siellä on monitoimia hankkeita, eli siellä on samassa hankkeessa on eri toimijoita, jotka itse vastaavat itsenäisesti niistä omista luvistaan, mutta kaikki kuitenkin linkittyy tähän samaan kokonaisuuteen. Ja vielä kun tässä on monia vaiheita nyt peräkkäin ja paljon työtä putkessa, niin
missä vaiheessa ja milloin asiakkaat ensimmäisen kerran pääsee ihan konkreettisesti käyttämään tätä palvelua? Tällä hetkellä tosiaan on nämä integraatiot on aloitettu, ja tavoite on, että nyt on vielä vähän, että mitä kaikkia palvelukokonaisuuksia saadaan niin kuin, että mikä se järjestys on, mutta tämän vuoden aikana on tavoite, että kuitenkin asiakkaat pääsevät tätä käyttämään ihan oikeissa hankkeissa. No niin, hienossa vaiheessa hankkeet nyt ollaan niin kuin astumassa siitä suunnitelmista käytännön toteutukseen oikein isosti. Kari Valde, paljon kiitoksia tästä esityksestä.